ennen nuo jatsimiehet, niin ne laittoi joka soinnun jälkeen dimisoinnun. Eli jos otettaisiin meidän C-duuri asteikko tai soinnut, niin C, dimi, D-molli, dimi, E-molli, dimi, F-duuri, dimi, G-duuri, dimi, A-molli, H-dim, C. Eli näillä voi leikkiä. Soinnulla voi leikkiä. Otetaan vielä yksi esimerkki. Eli mulla on C. Ja mä osaan nyt kaikki mollit, mitkä kuuluu tähän C-duuriin. Kun C-duurista mennään. Eli otetaan vaikka C, D-molli ja mennään F. Ja takas C. Siitä lähtisi jo biisi. Otetaan sama A-molli. D-molli. Mikäs mulle vielä on? E-molli. Sekoittelee vaan C, D-molli, A-molli, C, D-molli, A-molli. Sitten tämä sama laskennallinen lainalaisuus pätee, jos otetaan mollista, eli otetaan meidän A-molli. Mikä se on seuraava sointu? Se on D-molli ja sitten tulisi E7 A-molli. Jos mä nyt en muista tätä, mä otan täältä jostain kohtaa A-sävelen ja lasken tai soitan sen duurin, A-duurin tässä tapauksessa. Voin soittaa myös mollina. A-duuri, A-molli. Ja laskea 1, 2, 3, 4. Pääsen nelossävel on D. Eli silloin mä tiedän, että mulla pitää olla D-molli. Seuraava sointu on D-molli. A-molli, D-molli. E7. Kannattaa opetella näitä eri kohdista. Tuossa on D-molli, tuolla on D-molli, tuolla on D-molli. No ehkä ne yleisimmät. Noilla pääsee jo pitkälle. Jos katsoo nopeasti nämä vielä erilaiset sointumuodot, näytemuodot C. Jos miettii parreena. Basso. Sieltä tulee nimi. C. Sitten D-molli. Tai D-duuri. No se on se sama C. D-molli. Tätä ei oteta kyllä normaalisti mitenkään tälleen parreena. Voihan sen ottaa, mutta se on vähän complicated. Se otetaan sitten enemmän tällä A-molli otteella tuolta vitosnauhan väliin. Eli meillä on C, meillä on A-molli, D on sama kuin C. Ote mielessä D, sitten on E,
Sen jos ottaa parreena, tulee ähvää ja sit voi ottaa kaikki soinnut. Jättää ton sormen keskarin pois. Meillä on jo mollisointu. Eli tää on niinku E-molli. Sillä voi soittaa kaikki soinnut. Sitten on G. No tätäkään ei pysty parreena ottaa. Me tiedetään toi G. Sitten on A. Se on tää ote. Sitten jos haluaa ottaa pikkurille messiin, voidaan nimetä ton mukaan aina sointu. C. Se on vaan käännös. Eli silloin me tiedetään, sit meillä on H, no se on niinku A. Tai C, se on parre-ote. Siinä ne on kaikki perussoinnut. It's so easy. It's so easy. Akuankka. Okay, have fun.